Morjes, mun nimi on Marko ja tänään on maanantai 28. tammikuuta ja keskiviikkona 30. tammikuuta mun on tarkoitus mennä lonkan tekonivelen leikkaukseen. Pientä taustoitusta. Olen 40-vuotias, sairaanhoitaja ja koulutettu hieroja ovat ammatit ja hierontahommia sivutoin bisneksenä tullut tehtyä nyt viime kesästä alkaen. Kun ikäni olen urheillut, kaikin näköisiä lajeja ollaan on kokeiltu. Aktiivista jalkapalloa harrastamista oli 15 vuotta ja siinä sitten parikymppisenä tuli mukaan voimailu, tarkemmin voimanosto ja sitten kun aktiivinen jalkapallo jäi, niin voimanosto jäi ykköslajiksi. SM-kisoissakin tuli käytyä jonkun kerran. Paras tulos vuodelta 2012 sarjasta 5 kiloa oli neljäs. Tältä kanavalta löytyy joitain suoritteita nostouran varrelta. 2012 loppuvuodesta alkoi tuo vasen nivune epämääräisesti vaivaamaan. Se oli semmoinen jäykkä. Ja vasta vaikka kuin venytteli, niin se ei oikein tuntunut se jäykkyys siitä lähtevän. Silloin loppuvuodesta 2012 olin olkapääleikkauksessa ja sitten tarkoituksella pidin totaalitaukoa voimailusta noin kuukauden verran. Ja sitten alkuvuodesta 2013, kun palasin saliin, niin huomasin, että tuo jalan tilanne oli mennyt huonompaan suuntaan. Se liikkuvuus oli vähän siinä huonontunut. Sen kevään yritin sitä sitten kaiken näköisillä venytyksillä ja näin, niin tilannetta helpottaa ja kävin hierojilla ja näin, mutta eipä se auttanut. Eräs naprapaatti sitten vinkkasi, että kannattaisi ehkä se kuvauttaa ja mullahan ei ollut mitään semmoista ajatustakaan, että siinä mitään kulumaa olisi, koska olin kohtalaisen nuori kuluma potilaaksi. Röntgen kuvassa selvisi, että se on semmoinen ahdas lonkka ja siellä kyllä oli sitä kulumaa, mutta annoin itselleni ymmärtää, että pienellä retusointileikkauksella niveleen saataisiin tilaa ja hommat jatkuisivat. No, magneettikuvaakin siitä sitten otettiin loppukesästä 2013 ja sitten kun alkusyksystä olin kuulemassa tuloksiin, niin se oli yksi elämäni surkeimmista päivistä, kun lääkäri ilmoitti mulle, että se on niin kuin siinä tilanteessa, että sille lonkalle ei mitään voi tehdä ja seuraa mitä tehdään, niin on lonkan tekonivelen leikkaus. No, ei sille sitten mitään mahda. Totta kai on lähtökohtaisesti aina positiivinen ja uskoin ihmeeseenkin, että tässä että voisi jotain tapahtua ja se parantua, mutta näin ei ole käynyt. Asian suhteen täytyy sitten nöyrtyä viime keväänä, kun tämä liikkuminen alkoi olla jo niin huonoa. Se jalka, tuo vasen jalka on noin 2,5 senttiä lyhempi kuin oikea, koska se on rustot siitä lähtenyt menee siitä lonkasta ja se on niin kuin painunut jalkasin sisään. Kävely siis on aika lailla heilumista ja paikoin aika kivuliastakin. Mitään pidempiä matkoja en pysty kävelemään, lyhyemmistäkin on välillä ihan täyttä tuskaa. Kävelykeppi on käytössä, kun on tiedossa jotain pidempää kävelyä. Mä olen ollut siinä mielessä vähän huono malliesimerkki, että en ole juuri mitään ton jalan suhteen tehnyt. Nyt viime syksynä hiukan aloin sitä kuntouttamaan ja vähän jossain jalkalaitteissa lihaksia aktivoimaan, mutta todella surkeassa kunnossa se jalka on. Yläkroppaa on pystynyt sitten jonkun verran reenaa, että siinäpä se minun liikuntani tällä hetkellä. Tuossa mittailin huvikseni vähän tuloksia, niin kuin näitä ympärysmittoja. Ihan tämmöiset lähtöarvot nyt otin. Niin vasen pohje ympärysmitta on, eli se huonomman jalan
39, oikee 42 senttiä, vasen reisi 54 senttiä, oikee reisi 60 senttiä ja lantio ymmärrysmitta 105 senttiä. Se vasen pakaraki on aika lailla surkastunut. Niin juu, ja oikee hauis, se on 42 senttiä. Eli tämän videopäiväkirjan tarkoituksena on nyt seurata tätä kuntoutumisprosessia, kun tuli tietoa tai nyt sitten kun annoin myöden tälle leikkaukselle, niin olen totta kai etsinyt vähän tietoa, että millaisia potilaskertomuksia on pääsääntöisesti hänen lonkkaleikkauksiin, niin kenelle niitä tehdään, niin ne on hieman iäkkäämpiä ihmisiä ja se ei kauheasti niin kuin itselle ole mitään semmoista inspiraatiota tuonut, kun joku ikäihminen kertonut tarinaansa. Aika vähän löytyy mistään niin kuin näin nuoren ihmisen lonkkaleikkaus tarinaa ja sen jälkeistä toipumista, joten päätinpä tehdä sitten itse. Eli tämän videopäiväkirjan tarkoituksena on seurata tätä kuntoutumisprosessia ainakin kesään asti. Ei mitenkään päivittäin, mutta aika ajoin. Eli pysykää kanavalla. Morjes!